vasen nopea pidä. Ja oikein nopea paali. 5. Vasen nopea paali. 4. Vasen K, älä ja nyppy oikein miinus. 4. Vasen K. Toista vasen K, 8. Pitkä oikea loiva, 130. Risteys, vasen hidas. Ja lyhyt oikein. 100. Lyhyt oikein helppo, 8. Lyhyt vasen eri, älä, 180. Piru pitkä oikein eri lopussa, älä, 8. Pikku nyppy, 180. Risteys, oikein nopea paali. 140. Veto vaan. Lyhyt vasen eri yli, 5. Lyhyt vasen täys, 180. Pikku nyppy vasemmalle, 4. Vasen plus paali, loiva alku. Ja oikein plus paali. 180. Lyhyt vasen eri, pidä 7. Oikein nopea, älä. 200. Oikein plus paali. 5. Vasen nopea, älä. Toista vasen nopea, älä. 5. Oikein eri, kirra plus, tolppa. 4. Lyhyt vasen M, älä. 8. Pikku nyppy, lyhyt vasen jarru, 5. Vasen nopea nuole. 3. Oikein nopea paalit. 3. Lyhyt vasen plus paali. 6. Risteys oikein miinus assu paali. 5. Vasen K soralle, 140. Pikku nyppy, pitkä vasen K. Ja lyhyt oikein M, älä. 200. Pitkä nyppy, odota. Vasen eri, 280. Nyppy 3, lyhyt oikein loiva. 7. Lyhyt vasen M. 130. Risteys oikein nopea paali. 2. Oikein plus, lopussa yli. 160. Oikein plus harkko, 4 vasen nopea, lopussa yli. 6. Vasen nopea, älä aukee, 3 oikein plus yli harkot. 5. Lyhyt oikein helppo yli ja lyhyt vasen täys, älä, 150. Vasen plus paali, oikein nopea paali. 301. Vasen nopea, älä, 250. Pirun pitkä oikein M, kirra lopussa vähän. 6. Lyhyt vasen K, 4, risteys vasen hidas. 160. Tule hyvin. Oikein nopea paali, 200. Pirun pitkä vasen M. Pidä 4, oikein plus paali. 8. Lyhyt oikein loiva. 3. Lyhyt vasen eri. 6. Nyppy 7. Lyhyt vasen M-paali. 370. Vasen plus paali. 400.
höppö, lyhyt vasen K, käännä. 270. Lyhyt vasen plus paalit ja lyhyt oikea loiva. 160. Lyhyt oikea M, 180. Vasen helppo, 120. Lyhyt vasen K. Jatkuu 5, lyhyt vasen K, älä. 100. Vasen plus pidä 3, pitkä oikein nopea paali. 5. Lyhyt oikein eri 3, lyhyt vasen plus 8. Vasen plus pidä 6, oikein nopea nuole. 6. Vasen miinus maali. 5. Oikein nopea. Hyvä. Ainakin yritä.